Hyvää huomenta, tai lempinimeltään Julle, äärimmäisen hyvä keskivartaloliike ja lisäksi lantion vahvistaja. Sopii hyvin apuliikkeeksi niin kyykkyyn kuin maastavetoon. Tanko on niskassa samalla tapaa kuin takakyykyssä. Tärkeää liikkeessä on hahmottaa oikea liikerata, joka tapahtuu niin, että lantiota viedään taakse, jonka jälkeen tuodaan suoraksi eteen. Ala-asennossa pitäisi tuntua taas selvä venytys takareisissä. Selkä säilyttää koko ajan suoran linjan.